Hieni juttu. Niin mä vaan ajattelin, että onko sä vielä siellä myllyllä? Hieno! Laukka! No melkein. Kumpikaan hukkuu sinne järveen. Tää tulisi punkki. No ei se ois niin paha. No ei ois. Ei sun kuole. Voi kuolla, jos ne menee sinne syvälle ja ottaa sen taudin. Voiko? Voi. Mä en oo tiennyt, mutta kato ihmisellä. Mä oon aika järkevä. Mitä tahansa voi kuolla. Ei mä vaan pitänyt tästä keskeltä näin. Joo. Ei nää ole, se on kahden suklaapurtet päällä. No yök. Kato nyt. Ai ei oo löllä.